Morjesta, morjesta. Istu alas vaan. Morjens. Mitäs täällä kattella? Ei tässä. Muuta kuin Love Islandia vähän katsoin. Sitä on hirveän tylys. Tylsähän se on, tylsä. Se on, jos ei noita pakaroita tuossa olisi, niin ja nimenomaan paljaita, niin kyllähän tää jäisi kattomatta. Mä oon kyllä aina tykännyt susta. Täytyy myöntää. Se varmasti se luonne, hyvä luonne. Hyvä luonne puhuttelee. Ei mahu. Ei mahu. Jaa. Mistäkaa vittu sitten. Kaikilla ei oikein ole käyty silleen. Kaikilla ei ole käyty silleen. Kyllä tää on hirveen tylsä. Kyllä. Mutta hyvät pakarat.